No se on Kulissinen tässä, terve. Meillä on täällä Saiturin joulun lapsinäyttelijät Enna, Topi ja Taimi. Lähettekö näyttää mulle, että mitä tuolta kulissista oikein löytyy? Mielelläni. Lähdetään. Mitäs tuolla lapsiparkissa tapahtuu? Me istutaan näin. Näin istutte. Mä oon tälleen. Ja jos joku on tuolla lavalla ja vaikka niin sä et oo sillä vuorolla, niin silloin ollaan lapsiparkissa me lapset. Aivan, joo. Eli esityksen aikana Niin. ootte täällä. Okei. No mitäs muuta täältä löytyy? Tossa on tommonen hieno pömpeli, millä pyöritetään palavaa ja lasketaan kaikkia juttuja tuota katosta. Eli täällä pyöritetään lavaa. Ja sitten ei saa koskea, ettei vaan kukaan kuole. Okei. No toi onkin aika kriittinen. Mennäänkö katsomaan, mitä tällä puolella löytyy? Mitäs täällä on? Täällä on kaikkea rekvisitoa ja kaikkea. Hyvin sanottu nyt. Täällä on se lava, jossa istutaan sitten esityksen aikana ja sitten hiljaa istutaan eikä sitten pulista ollenkaan.